Hei vaan kaikille siellä ruutujen ääressä. Tänään jatketaan Assassin's Creed Black Flagin parissa. Ja viime kerrallahan me jäätiin tänne rannalle Robertsin kanssa. Mä oon muuten huomannut semmoisen asian, että yleensä tässä Mysterioosan ympärillä on aina sumua. Se saaren nimihän voisi siis vaikka viitata johonkin mysteeriin, niinku aika selkeästi Mysterioosa, you know, voisi kääntyä. Onneksi olkoon löysit kuninkaallisen saattueen ja sen sijainti jaettiin ystäviesi kanssa. What if I have no friends? Kymmenen tuhatta reaalia. Ja ei oikeastaan kauheasti muuta hyödyllistä. Ihan kiva, että mä löysin ton, mutta mä vähän veikkaan, että me otetaan turpaa, jos me lähdetään sen kanssa tappeleen, kun meidän paatti nyt. No, ei tää nyt mikään huonoin on, mutta ei myöskään mikään paras. Ja toi on niinku taso 38, mikä on mun tietääkseni aika korkea. Joten ehkä me jätetään noi tommoset pikkusummat noiden omiin kätösiin ja edetään kohti Robertsin olinpaikkaa. Captain Kenway, should we use your ship for this next scheme or mine? I'd first hear the details before deciding. Oh, it's a small gambit. This fount of information has just told me that a nearby galleon contains the treasure I seek. For his sake, I hope he's right. You've thought this plan through? Indeed. Using this man will acquire a Portuguese flag, which will get us as close to our target as possible. It's a very simple idea, if you follow my orders to the letter. The jackdaw, then. Excellent. We're underway, Robbins. So what's your plan? The flagship of this fleet is transporting a valuable treasure in a large chest. Crystal phials filled with blood. You remember? We're chasing drams of blood. Is that all? I asked you to follow my instructions to the letter, Captain. But I did not give you leave to question why. I want those blood vials intact. And if that does not happen, we part as enemies. Mulla on semmonen fiilis, että me joka tapauksessa tullaan olemaan vihollisia. Eli meidän pitää jahdata jotain kristallipalloja, missä on verta tai jotain vastaavaa. Toivon mukaan tää ei taas ole semmonen tyhmä laivahiippailutehtävä niin sanotusti. Totta, noi tyypithän tossa ei varmaan huomaa, että mä niinku ylipäätään juoksen täältä niinku veteen ja näin edelleen. Vaikka mä sanon aina, että mä en noita valinnaisia tavoitteita tykkää tehdä, niin voitais me ehkä joskus niitä yrittää. No se valinnainen tavoite meni taas siinä, mutta
Heitiks toi tyyppi tuo takana lyhdyn mua päin? Se ei oikein toiminut sen kohdalla. Tää on vissiin Jaa, ei ollutkaan. Mä luulin, että se oli kapteeni, koska se meinasi, että siihen täytyy käyttää niinku... erilaisia lähestymistapoja, mitä tavallisiin vihollisiin. Mutta olin väärässä. Siellä joku tähtäilee. Joko se kuoli? Jostain syystä mä en oikein koskaan onnistu niinku näihin mastoihin nouseen kunnolla, että tää Edward hyppii vaan siinä ympärillä. No niin. Varasta Portugalin lippu. Portugali ainoa lippu. Okei, ja sitten vaan loikitaan takas meidän omaan laivaan. Ei tunnu missään. Näin, ollaan takaisin omassa laivassa ja... You got the flag. Omassa ruorissa. I'll keep my distance, slow and steady. The flag we stole won't protect us from eyes that try too long. Por favor, señor, implore you consider. Paikallista nössö, señor. Now, if possible. What's he whinging about? He's not whinging. He's ecstatic. Selvä. Eli meidän ei vissiin pitäisi mennä liian lähelle muita laivoja, vai? Ei toi ainakaan toi laiva tossa paljon välittänyt, vaikka me sen vierestä mentiinkin. Joo, mä tykkään mennä rannalle. Tää meriseikkailu on ihan jees, mutta... Lähinnä näiden salamurhausjuttujen takia mä tätä teen. Oho. Ei täällä ketään oo. Jatkakaa vaan. Noniin, mees nyt siitä. Ja toinen mokoma tuli siihen naaman eteen just kun mun loppuu happi. Onneksi kyllä hoitu tolla. Kuka puhuu? Ajaa te. Heippa. Joo, tää ei ollut mikään paras suunnitelma tulla suoraan noiden naaman eteen. Koitin vielä mennä takas tonne läheiseen puskaan, mutta se nyt vähän epäonnistui. Tulin muuten miettineeksi tossa... Kuhepisin noista laivoista, että tietääks te onks Unitissa enää niinku laivatehtäviä? Mä luulisin, että ei, koska se moottori päivitty, mutta... Aha, meidät huomattiin. Mutta on vähän sääli, jos ne niinku
näinkin hieno mekaniikka heittää vaan käytännössä roskakoriin. Oho, oli vähän tyhmä temppu tappaa toi tyyppi, jos voinut käyttää ihmiskilpenä. Hienosti tapellaan tässä kaikki kolme yhden minkälie tavarakasan päällä. Au. No, sinne meni spartalaispotkulla se tyyppi. Ja nyt ei pitäisi ketään olla enää tiellä. Näin. Jolle mä taas väärin muista, niin joo, sieltä tulee meidän laiva, jonka kyytiin me päästään mukavasti tästä suoraan. Tuutteks te vielä lähemmäs, et mä voin hyppää sinne? Ai ette tuu. No. Meillä näyttäis muuten olevan 15 000 reaalia, mikä on aika hyvin. Sillä saa varmaan jonkun runkopäivityksen ainakin hommattua. Chest they hold ashore was full of empty vials. Where's our Portuguese captain? He had outlived his usefulness. Where is he? Sleeping soundly at the bottom of the sea. How many men must we kill for a simple prize? As many as drift into our path. Eihän se tullut varsinaisesti mikään meidän tielle, kun sehän vaan auttoi meitä. Toki se olisi voinut paljastaa meidät sitten, jos olisi käynyt niin, että meidän laiva vaikka vallataan, mutta tota, nyt mennään vähän liian lujaa. No nyt me osuttiin tohon laivaan, kiva. Okei, pitää vähän tarkemmin katsoa, että mihin ajelee. Mä oon taas pari kertaa osunut muun muassa noihin kallion seinämiinkin, että ehkä hieman varovaisempia ollaan tällä kertaa. Okei, tällä kertaa se laiva on suoraan meidän eessä. Vai oliko se viimekskin, mä en muista. Joten sitä on varmaan suhteellisen helppo seurata. Look on that, Captain. Men who ran the same gauntlet and lost their way. They're made of sterner stuff, I think. How often have those been a sailor's last words, I wonder? Ihanaa, että sä oot noin pessimistinen, mutta kummastutti vähän toi suomennos tuossa äsken, niinku teepä se, Adevale. Tietenkin tää menee vähän pilkun rakastelun puolelle, mutta oho! Sillä tavalla. Ei tää viimeksi näin vaikee tainnu olla, kun mä tän kohan meni. Mikä siinä mättää, että roskat pitää jättää? No niin, jos tällä kertaa vaikka päästäis johonkin. Toi laiva kulkee paljon nopeampaa mitä meidän. Eli vasemmalle ei pääse. Look on that, Captain. Men who ran the same gauntlet and lost their way. They're made of sterner stuff, Annie. How often have those been a sailor's last words, I wonder? Okei, jos me hidastetaan ja vaikka livutaan tämän laivan ohi tai odotetaan, että toi menee tosta oikealta tai jotain,
niin ehkä me voidaan selvitä tästä. Nyt pitäis katsoa, ettei toi tosta tönnettävä puunpala osu meihin. Tää laiva on kumminkin sen verran iso. Our treasure must be aboard that galleon. Why don't you take the ship itself and save us a bit of time? Aye, that's the way I play it. I can bring the jackdaw close up, but those lookouts will be a problem. Well spotted. I'll clear them off first. Okei, eli käydään hoitelemassa pari miestä sieltä rannalta. Mä tykkään aina juosta tähän päähän ja loikkaa veteen, koska siitä mulla on paljon lyhyempi matka. Ai niin, ja sit on varmaan paras pysytellä piilossa sillä aikaa, kun mä teen sen. Ellei mä halua taas tappaa 10 tyyppiä putkeen. Sehän ei varsinainen ongelma ole, mutta... Hyvä, ettet nää mua tän... ohuen tolpan takaa, paitsi nyt näet. Koitetaas kiivetä äkkiä vaan tänne. Joo, meidät huomattiin jo, kiva. Ja mitäs kautta tää Edwardi nyt aikoo mennä? Päätit sitten taklata mut. No tää nyt ylty sitten vähän tämmöseks verilöylyks, että... Joskus käy näin. Ja toi tyyppi ei oo vieläkään huomannut tuo mitään. Näin ekat miehet hoideltu. Vitsi, en kerennyt juoksusta tappamaan sitä, mutta ei sen mitään. Periaatteessa on nyt ihan sama, että näkeekö noin mua vai ei. Koska sillä ei ole mitään seksuaalista merkitystä. Aika hyvin kyllä tää mun tämän hetken taktiikka, eli juokse ja tapa, toimi. Noin saatiin siitä valinnainenkin tavoite, vaikkei se kauhean tarpeellinen ollutkaan. Been spotted. Took them long enough. To quarters all, man the cannons. Every last hand. On your command, Captain. Let's hear the roar of this beast. Okei. Tämä oli hyvä suunnitelma. Onks toi meidän laiva, mikä tuolla vai? Kun siinä näyttäisi olevan noin mun... hommaavat rumat purjeet, mutta... Joo, tää taitaa olla tää Robertsin laiva, koska... Tässä näyttäis olevan tää... sarjatulitykki. Tai mikä tää nyt onkaan, kansitykkikö? Jolla pystyy ampuu noin heikot kohdat niinku... yks toisensa jälkeen. Mä luulin, että noi laivat on paljon pahempia, kun ne oli tulossa mua päin, mutta... Ei ne sit vissi ollutkaan. Tietääkseni on siis ihan sama, että tapatko sä noi laivat vai et.
kunhan sä vaan pääset tonne, missä on toi vihreä pallero. Jätetään sinne vähän tavaraa, vai mitä me nyt tehtiin? Miten tää laiva ampuu niinku taaksepäin? Ei mun mielestä tämmöstä oo niinku missään saatavilla, tämmöstä toimintoa. Okei. Joku pistää Steamissä kovaa vauhtia viestiä, mutta... Mä en nyt valitettavasti kerkeä vastaamaan, koska mulla on niinku jotain... miljardilaivaa perässä. Ja mun toi mörssäri ei oikein ylety noihin. Come on, etteikö sä vaan voi jättää meitä rauhaa? No, ette sit vissiin. Tän mörssärin kantama on kyllä aika kamalan huono. Ei ne nyt näytä lähtevään siitä mihinkään. Okei, tää laiva taitaa olla joku erikoisvalmisteinen, koska nää sen... ammukset ei lennä oikein mihinkään, mutta... Sit tässä taas on niinku uniikki perä. Olisi erittäin mukavaa, jos selviytyisimme tästä elossa. Noin, isommat laivat on nyt hoideltu. Jos me vielä saatais noin kaksi pikkulaivaa tuolta, niin... kaikki olisi hyvin. Ja meidän mörssäri ei tehnyt yhtään vahinkoa. Hieno homma. No niin, ja sitten vielä mitä kummaa. Miten näitä nyt on täällä jotain 500? Musta tuntuu pojat siltä, että me kuollaan. Jep. No niin. Nyt mä vasta tajusin, että mikä hirveä armaada näitä on näitä laivoja. Toi mörssäri vaikutti paljon tehokkaammat kaikki nämä mun muut käytössä olevat aseet. Eikö se vielä kuollu? No, nyt kuoli. Vaikka laivathan ei periaatteessa kuole. Eli näiden kahden laivan jälkeen vissiin tuli vielä lisää laivoja. Joka ei ole niin kiva juttu. Me
Mulla on nyt vähän epämukavasti tässä, kun kummankin laivan kylki on meihin päin. Ja me ollaan täällä ties miten. Plus toi mörsseri varmaan osuu meihin kohta. Kiva, ei osuttu siihen. Mutta nyt osuttiin. Ja ehkä me pystytään jyräämään tää yksi laiva tästä meidän edestä. Parempi olisi, koska meillä on enää niinku kohta yksi puolikas enää kestoa jäljellä. Okei, ja se taisi olla siinä se meritaistelu. Olisiko se tehtävä sit siinä? The Templars have been busy, I see. Lawrence Prince's blood. Useless now. Woods Rogers, Ben Hornigold, even Torres himself. Small quantities kept for a special purpose. You must take me to the observatory, Roberts. I need to know what it is. To what end, eh? Will you sell it from under my nose? Or work with me and use it to bolster our gain? Whatever improves my lot in life. How ridiculous. A merry life and a short one, that's my motto. It's all the optimism I can muster. No, se on huomattu. All right, Captain Kenway. You've earned a look. Tehtävä suoritettu, Mustan Bartin pelinavaus. All right. Ja nyt me vissiin sitten päästään näkemään se observatorio, ellen on väärässä. Se onkin suoraan edessämme tuo tehtävä, joten mennään sen pariin nyt sitten. Ja tässä onkin vissiin sitten sen Bartin laiva jälleen. Ja yhtäkkiä on päivä. Ja kaikki sumu on kadonnut. We're moments away from the grandest prize of all. I feel nothing but a hot wind in my ears, Captain. Come on, man. When we take this treasure, we'll be set for life, all of us. 10 times over. As you wish. Ahoy, Roberts. We'll cast anchor and meet ashore. You were followed, Captain Kenway. How long for, I wonder? It's Hornigold! Burn and flay that turncoat. Deal with your old friend in haste, Captain, before I regret my favor to you. No mutta... Mitä toi Roberts teki meidän hyväksi? Mä en oikein muista. Captain, think carefully about what you mean to do here. What are you grousing about, Ade? It's Ben Hornigold, come to kill us out there. Aye, and the traitor needs to die. But what then? Can you say with certainty that you would deserve the observatory more than he and his Templars? No, I can't, and I don't care to try. But if you've a better idea, by all means, tell me. Forget working with Roberts. Tell the assassins. Bring them here, and let them protect this place. Aye, I'll bring them here. If they're willing to pay me a good sum for it.
Sellaista. Edward tekee pelkästä rahasta näitä hommia. We'll have a hard fight if Hornigal draws us any deeper into this fog. We're nearing the devil's backbone. Tuossa ei vissiin äsken oikein toiminut toi dialogi jostain syystä. En tiedä miksi. Also, me varmaan jäädään nyt vähän noiden laivojen tielle. Mutta me vaan driftataan nyt tästä näiden ohitse. Hetkinen, mistä lähtien mun tuossa tykissä on ollut tommonen, että siihen pitää... Millä on siellä ollut tommonen, että se niinku lukkiutuu? Mun muistaakseni se vaan aina ampuu ja... Silleen... Ne tulee lähes yhtä kovaa kuin minä, siis tällä laivalla. Ai niin, meidän piti varmaan niinku katsoa, että mikä toi Benjamin-niminen laiva on. Ja sattuman kautta me osuttiin just sen lähietäisyydelle. Jos sä Adewale katot ympärilles, niin meidän ympärille ei ole missään kareja. Tää on kyllä harvinaisen järjestettävää, kun niinku... Noille jää joku yks... Tommonen niinku... Kestopiste ja sitten se joudut kynsiä hampain. Sitten se joudut vänkään sitä viimeistä kestopistettä niin pois kauhealla vaivalla. No mutta hei, mitäs sotalaiva? Elkää upottako meitä, kun me käydään ottamassa tuot vähän kestoa itsellemme. En kyllä tiedä paljon tästä saakuttaa näin pieni laiva, mutta... Jollen on väärä, niin niistä se kaikista saa kumminkin saman verran. Ja vielä yksi. Ja se oli siinä. Ja mehän korjataan, ei ku... vitsi, mä painoin vahingossa hiirellä äsken. Ja nyt me saatiin joku alempi etsintäkulutustaso, mikä nyt on ihan turhaa tässä vaiheessa. Just! No jos me kuollaan, niin... Ei voi mitään. Ja kiva, että me juututtiin suoraan ton laitetun tien kohdalle. Nyt me aika varmaan ollaan kuolleita. Jep. Okei, jos me tällä kertaa vaan niinku... ajellaan nopeasti ton sotalaiva ohi ja hyökätään tän Hornigoldin kimppuun. Niin, ehkä meillä on chanssi. Hyvä, niiltä on jo puolet kestosta kulunut. Ja ne törmäs omaan laivaan. No niin.
dialogi taas jää vähän kesken kuten yleensä, mutta... Siellä juoksi joku kauris. Tai peura. Okei, vanha ystävämme Horny Gold on nyt tuolla vinkelijät tornin katolla. Ja sen tappaminenhan on niin helppo temppu, että siihen tuskin kuluu 5 minuuttia kauempaa. Saa tulla perään, mutta ette te kyllä mua kiinni saa. Toi voltti oli erittäin tarpeellinen. Mitä, eikö tästä pääse muka? Pääsihän siitä, mutta vaan tietystä kohtaa. Oho, oli vähän tyhmästi tehty, piti toi... iso tyyppi tappaa ensin, mutta se ei nyt oikein onnistunut. Näin. Sitten meidän pitää päästä korkeammalle, että me pystytään menemään tonne Horny Goldin mestaan. Onneksi tässä on kätevästi palmu kaatunut tähän. Joo, jos et oo huomannut, niin mä oon sun takana. Ai vitsi, mun piti tappaa sut just äsken, mutta... No, mä menen takas piiloon, lol. Haluaisin vaan vaihteeksi tehdä tuon valinnaisen tavoitteen, eli ilmasalamurhaton, mutta se ei ihan mennyt niin kuin piti. Okei, ja taas ollaan tässä. Jos me nyt koittaa olla vähän sneakimpii. Tai sit me vaan tapetaan kaikki tähän tapaan. Näin. Tulin voitin. Joo, teidän kanssa mä en jaksa tapella, jääkää siihen. Sama te... Oho, ei mulla olekaan niin paljon pistoleja kuin mä luulin. Ottakaas pojat hetki, mä lataan mun pyssyy. Mä luulin, että mulla on enemmän näitä pistooleja, mutta niitä onkin vaan 2. Okei, voitaisko mä äkkiä katsoa, että voidaanko me nikkaroida tässä kesken tappeluus. Pistoolikotelo. Ei oikein voida, ei oo ryhävalan nahkaa ja krokotiilin nahkaa. No ne voidaan ostaa jossain vaiheessa. Vaikka mä en noita aseita oikein koskaan päivittele, niin olisi silti hyvä päivittää noi
Kaikki pistelit saataviksi. Johtuen siitä, että silloin on paljon helpompi tappaa jengiä. No niin, nyt sua ei pitäisi kauhean moni olla enää suojaamassa. Ainakaan yhtä paljon kuin äsken. No niin, kiva. Joku ampui mut sitten tosta. Kaita jättä nyt sit pakko vaan hoidella. Siitä mä vasta nyt huomasin, että jätä täällä joku meijapaasi. Taisi tossa aikaisemminkin olla semmonen, minkä kautta löytää niitä ihmepalasia, millä taas saa sen meijojen aarteen, mutta se jääköön nyt sinne. Moi, tuu tänne kulman taakse munkaan. Ja anna vähän ammuksia, mulla on ne vähän lopussa. Näin. I know this bastard. Oho, melkein tultiin nähdyksi. He'll be after me, sure as I'm standing here. Hold your ground and be ready for anything. Ja jos me vielä kyettäis tappaan toi Hornigold tästä, niin ois tosi jees. Ja näin. You could have been a man who stood for something. But you've a killer's heart now. With nothing but metal to show for all your blunders. Damn sight better than you, Ben. The heart of a traitor. Who thinks himself better than his mate. Aye, and proven true. What have you done since Nassau fell, huh? Nothing but murder and mayhem. You threw in with the very kind we once hated. No. These Templars are different. I wish you could see that. But if you continue on your present course, you'll find you're the only one walking it. With the gallows at its end. It may be. But now the world has one less snake in it. And that's enough for me. Ja sinne kuoli meidän ystävä Hornigold. Eiks meidän pidä enää paeta täältä tai mitään? Ei sit vissiin, ne tyypit vaan katos johki. Mutta siinä oli kaksi tehtävää. Eiköhän se tältä kertaa riitä. Kiitos, että katsoit ja... Se olisi mun puolesta tältä kertaa morjens!